Tänään meillä on ilo tutustua ihmisen uuden kivutpois.fi-brändin takana. Dennis ja Valeria Slatorunski. He ovat korkeasti koulutettuja osteopaatteja, hieroja ja fysioterapeutteja, jotka ovat auttaneet lappilaisia jo yli 20 vuoden ajan. Tervetuloa. Teillä on pitkä yhteinen historia Suomessa. No, mikä alun perin toi teidät yhteen ja mikä on se yhteinen voima, joka ajaa teitä eteenpäin? Meitä yhdisti alusta asti yhteinen unelma. Halusimme auttaa ihmisiä voimaan paremmin. Kun tapasimme, huomasimme nopeasti, että jäämme samaan intohimon tähän työhön. Se on edelleen se liima, joka pitää meidät yhdessä niin työssä kuin elämässäkin. Joo, se on hienosti sanottu. Rakkaus työhön yhdistä todellakin. Olette rakentaneet elämänne ja perheenne tänne Lappiin. Mitä paikallinen yhteisö merkitsee teille? Se merkitsi kaikki. Tämä on meidän kotimme. Meidän lapsemme ovat kasvaneet täällä. Kun hoidamme asiakasta, emme hoida vain potilasta, vaan tuttuja naapuria. Se luottamus, jota kohtamme arjessa, on korvaamaton. Se on meidän tapa olla osa tätä yhteisöä. Hieno. Kiitos. Lopuksi, jos teidän pitäisi kiteyttää yhdellä lauseella kivutpois.fi lupaus asiakkaalle, mikä se olisi? Me lupaamme, että kuuntelemme sinua ja etsimme aina kivun todellisen syyn. Et ole meille vai oire, vai olet ihminen. Kiitoksia.